nyt. Hi, I'm John Nixblom. This is Running Wheel, Running Wheel. All right, let's rock and roll. Running fucking wheel. Sano miltä tuntuu. Tuossa sattuu kylkeä ihan vitosta. I'm Johnny Nixblom. Running wheel, running wheel. Running fucking wheel. Pelimiä. Ei onnistunut. Jalka tuli kyllä silti. Kuun jalka tuli kyllä. Kerran sinä. No John Nixblom. Look at this guy. Look at this guy. Juoksi silleen vauhtille. Oi saat. Ai vittu. Siinä. Yes. Vittu, tää oli hienoin vittu. No yritys oli sun koko. Miekään tehny noin hienoa vittu ekal vittu. Jos se kaikki kummatkin yhtä aikaa vittu. Tehän tuplat sä kässät. Se menee toisella puolella, mie toisella puolella. No en kyllä mene.